Mielipiteet. Meillä kaikilla on sellaiset, mutta tiedättekö, kaikkien mielipiteet ei ole vaan luotu tasavertaisiksi. Joidenkin mielipiteet on vaan paljon parempia. Tiedättekö, näitä videoita on ihan mahtavaa tehdä, kun mä saan jakaa mun typeriä putkinäköisiä mielipiteitä just niin paljon kuin haluan. Ja siellä on vielä hämmästyttävän iso määrä porukkaa, jotka kuuntelee mua vapaaehtoisesti. Ai täältä siis tuntuu olla poliitikko. Tietysti ainahan siellä muutama kaveri, jotka satuttaa takalistonsa jostain mun sanomisesta, mutta minkäs teet? Lähettää vihaseen kommentti. Niinku please, laittakaa näitä lisää! Ihan perseen nytkin sikseen, niin internetti ja mielipiteet, niin ne ei oikein niinku, tiettekö, sovi yhteen kauhean hyvin. Päätin lähteä jakamaan mun epäsuosittuja mielipiteitä internettiin. Voiko tää edes päättyä millään muulla tavalla kuin oikein hyvin? Ettei nyt ihan alkuun triggeröidä vielä kaikkia, niin aloitetaan vähän miedommalla mielipiteellä. Crash Nitro Kart oli ihan hyvä peli. Vauhdin huuma ei oikein koskaan päässyt samalle tasolle kuin CTR:ssä. Kutsukaa tätä vaikka hitaaksi etanaksi, mulla on ihan sama. Mutta nämä radat on ihan eri luokassa verrattuna edeltäjäänsä. Siis eihän mä nyt millään tasolla väitä tän olevan parempi peli kuin CTR, koska tää ei oo. Mutta on tää jopa keskivertoa parempi kartköröttely kuitenkin. Ja nyt kun Crash-fanit laittoi mut jo kävelee lankkoa pitkin, niin eiköhän houkutella haitkin paikalle. Crash 4 ei oo huono peli. Tää on ihan sama tilanne kuin Nitro Kartinkin kohdalla. Pussimääräily alkoi riittää Naughty Dogille ja toinen studio teki huonomman version esikuvastaan. Tässä kuitenkin tasohyppely on suurilta osin ihan rehellisen hyvää ja musiikit on vielä jopa alkuperäistä trilogiaa bangerimmät. Ongelmana vaan, että Traveller's Tales ei vaan kerta kaikkiaan halunnut tehdä niitä tasohyppelykenttiä ja puolet tästä pelistä tuntui joltain epäonnistuneelta eläinkokeelta. Onhan tää nyt varmasti monelle pettymys, mutta jos te katsotte PS2:n muita tasohyppelyitä, niin eihän tälle jaksa olla vihan. Voi saa! Moni teistä onkin niin nuoria, että ette varmaan oo pelannut edes noita pelejä, eikä noin mun mielipiteet ollut mitään kauhean kummastuttavia teille. Ihan vaan, että te tuntis olaanne niin ulkopuolisiksi, niin otetaanpas teidätkin mukaan leikkiin. PS3:n ohjaajan oli oikeesti aika kamala. Tuntui huonolta kädessä ja rupes muutaman vuoden käytön jälkeen aina temppuilemaan. Kakkosen kohdalla mä vielä kehtasin katsoa tän sormien läpi, mutta sama huono designi kolmannen kerran. Eikä tilannetta ollenkaan helpota, että samaan aikaan Xbox 360 ohjaaja oli yksi rakastetuimmista. Toivottavasti Sony ei kuse tuota vitosen uutta DualSense-ohjainta nyt kun ne vihdoin on päässyt oikealle polulle. Wii U Gamepad on varmaan aliarvostetuin ohjain. Se näyttö oli tosi kätevä keksintö ja se ohjaankin sopi lähes täydellisesti mun käteen. Jos se ei tuntuisi niin muoviselta ja akku kestäisi kokonaisen pelisession, niin mä kehusin tätä vieläkin enemmän. Sentään Deluxe-konsolin mukana, joka oli muutenkin se ainut oikea vaihtoehto, tuli tää ohjaimen lataustelakka, joten akku oli sentään täynnä aina kun aloitti pelaamaan. Noni, alkaako kaikki hiljalleen tuntea olonsa huomioon otetuiksi ja sopivan triggeröityneiksi? Hyvä. Lisää löylyä siis. Mä en oikein koskaan lämminnyt GTA-sarjalle. Siis kyllähän sitä muutaman tunnin aina jaksaa aiheuttaa päätötä kaaosta, mielellään koodien kanssa. Mutta aika pian sen jälkeen nää jääkin hyllyyn keräämään pölyä. Johtuen ehkä siitä, että mä en oo pelannut yhdenkään GTAn tarinaa koskaan läpi. Yritän kyllä tässä lähipäivinä korjata syntini. Sekä Sly 2 että Sly 3 on kaikkea muuta kuin syntiä, mutta jos otatte huomioon, että 3 on enemmän kuin 2, niin bada bim bada boom, Sly 3 on vaan parempi peli. Kentät oli kolmosessa paljon veikeämmät kuin kakkosessa ja vaihteluakin oli enemmän. Jyrinää Australiassa on kyllä karttana ihan hirveä ja Slyn ei pitäisi pystyä antaa huoletta tykkiä kelle haluu, mutta muuten ihan mahtava tekele. Samoin MV3 on vaan parempi versio MV2:sta. Yksin pelejä en oo pelannut ja monipeleistä voitte kiistellä, mutta sanonpa vaan, että MV3 on vieläkin ainut kodi, missä on oikeesti aivan mainio survival pelimuoto. Vielä tänäänkin päivänä tosi hauska tapa vältellä kaverin kanssa velvollisuuksia intis. Ja hetkinen mitä? 30 fps on tosi pelattavissa. Kunhan se on vaan siis tasainen 30 fps ja pelaa ohjaimella. En mä nyt ehkä ihan mitään kilpailullisia räiskintöjä lähtis 30 fps:nä kokeilemaan, mutta jopa yksin peliräiskyttelyissä tai jossain ajopeleissä, niin ei oo juuri valittamista. Toki ekat minuutit kirpasee yhtä pahasti kuin SuomiTuben kattominen, mutta siihen tottuu nopeasti. Toisin kuin ystävällisiin YouTube-kommentteihin, joten jatkakaa vaan niiden laittamista. Twilight Princess on kehnoin 3D Zelda.
Uudelleen pelattua, niin olen lämmennyt tälle pelille paljon enemmän, enkä mä nyt pahemmin pysty tästä nillittämään, mutta vähän vaan hämmästyttää, että mikä pakko mielen Nipalla oli vääntää tästä 40 tunnin peli, vaikka oikeeta sisältöä on hädintuskin 30 tuntia. Mutta onhan tää vieläkin hyvä peli. Eihän sellaista asiaa ole olemassakaan kuin huono Zelda-peli. Ai niin. Skyward Sword on taas puolestaan turhan vihattu. Graafisestihan tää on paljon Twilight Princessia miellyttävämpi, tarina oli toimiva ja dungeonitkin oli hyvät. Ite motion kontrollitkin toimi, mitä nyt silloin tällöin päätti osoitella minne sattuu. Ainut ongelma oli, että joka ikinen asia piti tehdä huitamalla ja kääntelemällä sitä muovikapulaa. Mario Makerit on aika hirveitä pelejä. Parissa tunnissa kasaan rykästyt kentät ei oikein millään pärjää Nintendo kokeneille kenttäsuunnittelijoille. Ja vaikka pärjäis, niin ilman mitään worldmappia tai tarinaa, mikään ei ole niin motivoivaa ja läpäisystäkään ei tule samanlaista tyydyttävää oloa. 2D-marjoita on enemmän kuin teillä boksereita kaapissa, niin hyvät kentät ei ihan kauhean nopeasti lopu, vaikka sulta jäisikin joku 736 miljoonaa pelaajien suunnittelemaa kenttää kokeilematta. Lyhyet, suoraviivaiset pelit on usein jopa mukavempia kuin isot, kontenttia täyteen ahdetut pelit. Tuntuu, että mulla on tosi isoja aukkoja pelisivistyksessä ihan vaan siksi, että jokaisen pelin pitää nykyään olla jotain 70 tunnin seikkailuja. Sellaiset pakolliset naapurin kissan pelastutehtävät voisi esimerkiksi poistaa ja jättää jäljelle vaan se hyvä sisältö pelistä. Silloin mä kerkeisin samassa ajassa pelata enemmän pelejä, saada enemmän pelikokemuksia ja kaikki ne olisi vielä parempia. Toki mä oon siis täysin tietoinen, että ihan jokainen ei ole tällaisessa samanlaisessa pilalle hemmotellussa asemassa, että omistaa useamman pelilaitteen ja pelejäkin saa vielä jatkuvasti ilmaiseksi. Hashtag rankka elämä. PS4:n Ratchet & Clankin rebootti on huonompi kuin alkuperäinen ja siksi aika turha peli. Joo, grafiikat oli ihan ilmiömäiset, mutta tarina kustiin, planeettoja karsittiin ja aseet ei mun mielestä edes pärjää alkuperäisille. Eikä näitä Ratchet & Clankia ole koskaan millekään venäläisille karjuille suunniteltu, mutta kyllä näitä vielä ihan vanhemmalla kielellä mielellään pelaa. Jostain syystä tää rebootti vaan tuntuu tosi paljon enemmän ihan vaan lasten peliltä. Osittain se johtuu helpotetusta vaikeustasosta, mutta siinä on jotain muutakin. En vaan kuollakseni osaa sanoa, että mikä. Jos joku fiilaa samalla tavalla ja osaa tarkentaa tätä mun epämääräistä häiritsevää tuntemusta, niin saa tarkentaa tonne kommentteihin. Mutta kannattaa tehdä se erittäin äkäseen, koska seuraavan pointin jälkeen nimittäin alkaa se oikea ilotulitus. Mä pelaan yleensä konsolilla mieluummin kuin PC:llä. Tää ei siis johdu ollenkaan siitä, etteikö mun PC pyörittäisi pelejä paljon paremmin kuin mitä mikään konsoli, koska joo, se pyörittää. Weird flex, but okay. Siksi mä pelaan tosi nopeatempoiset tai kilpailulliset räiskyttelyt PC:llä. Mutta mä en oikeastaan pelaa nopeatempoisia kilpailullisia räiskyttelyitä. Mä pelaan miesten pelejä, kuten Animal Crossingia tai Zeldaa tai Spider-Mania. Sivistyneet tajuskin jo, että nää on kaikki konsoli-eksklusiveita. Sen lisäksi mä tykkään omistaa fyysiset kotelot. Ja älkää edes aloittako, että joo, PC:llekin saa fyysisiä koteloita. Mä pelaan pääasiassa siksi, että pääsen uppoutumaan johonkin maailmaan tai pitää vaan hauskaa. Se on paljon helpompaa, kun voi vaan kääntää selkänojan taka-asentoon, selata pelejä yhdestä paikasta. Ja tietää, että ne vaan toimii ongelmitta ilman mitään 2 tunnin grafiikkojen tuunaamista ja muuta valikossa ravaamista. Mä siis näen hyvät puolet selkeästi molemmissa alustoissa, ja mulle on ihan se ja sama, että kummasta te tykkäätte, mutta jos te yritätte pitää jompaa kumpaa niinku yksiselitteisesti parempana, niin te ootte kyllä aika ylpeästi idiootteja. Mutta ei kai siinä, oikein kaunista päivänjatkoa vaan kaikille. Mä en tuu lukemaan tän jakson kommentteja. Luki, sä oot aika hyvä tekemään videoita, jotka kestää 9,5 minuuttia. Jos sä haluut olla niinku muuki SuomiTube, niin sun pitää venyttää tää ainakin 10 minuutin pituuseks.
sillä sä saat myös paljon AdSense-massi. Eiköhän mennä kertsi vielä kerran. En mä voi lopettaa tätä muuten tällaiseen kohtaan, kun se olis ollut huono. Ja tää jälkimmäinen kerta on oikeastaan vielä parempi. Miksi mä käytän tätä mieluummin outronaa?